free chicken every time you want to go to KFC. Just scan this coupon and you can... Oh! Free fried chicken forever! No niin, hyvää huomenta tyypit. Täällä me ollaan KFC:llä. Ja mennäänpäs hei suoraan asiaan. Mennään tilaamaan vähän kanaämpäreitä. Kattokaa muuten tää uusi KFC täällä Triplassa. Aivan sairaan siistiä. Ja nyt on muuten aamu 10. Et aika vähän tyyppejä on. Mut hei, 5 kanaämpäriä tarvitsee kyllä paljon aikaa, joten mennään nyt saman tien tilaamaan ja ehditään sitten myös syömään ne. We have like original, spicy and mix of everything. Which one you like? The more spicy the better. So only spicy, no mix. Yeah. How do you think like how many will fill the entire bucket like up to the brim? We have like small bucket which is for 8 and it fills everything. So we Okay, then the large bucket. large bucket. Yeah. So 1 large bucket with full of chickens and then 4 empty buckets with also the cover. Okay. Thank you. And yes, by card please. Yes. Kattokaa, mulla on muuten Gordon Ramsay täällä. Easy then! In the is that? What are you? An idiot sandwich. Idiot sandwich what? An idiot sandwich, Chef. Oh, thank you so much. No niin, ja laitetaan vielä room tour tulemaan tästä KFC:stä. Eli tässä on maustepisteet. Sitten täällä on upea Pinterest, IG, tällainen Instagrammable-paikka. Oho, täällä on puhelin soi, ei mitään, ignorataan se. Sitten täällä on vähän motivaatiopuheita. Very nice. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sitten, sieltähän se on tullut. Ei ole ihan Ohiosta, taitaa olla, mistäköhän se on, ei ole Michigan, en nyt muista. Kentucky. Totta, kameramies tietää. Vau, siis mä oon ekaa kertaa muuten täällä. Ja vitsi miten upea. Wow. Damn, okei, mennään tunne vähän kurkkaa. Mitä täällä on? Vaude. Ei vitsi muuten, täällä pitää muullakin ajoilla käydä myös. Ne ei oo muuten leiki. Wow. Anteeksi. Wow, hei, kattokaa tyypit muuten tätä maisemaa. Aivan törkeen upeeta. Ja siis tuollahan on Haaga Heliasta ja fanina. Ahaa. Rintaliivikin on Haaga Heliasta. Nice. Mut hei, seuraavaksi näytetään vähän, mitä meidän Striken kuvaussessiolla, niin mitä me sinne viedään. Ei kerrota vielä, että mitä me siellä tehdään. Mutta saatte vähän previewta, semmoista pientä kiusottelua, että mitä siellä tulee, saattaa tapahtua. Mutta siis täällä on 2 tämmöistä hyvää nesteytysjuomaa. Sitten otettiin vähän tusseja. Nämä on permanenttitussit. Eli jos ton piirtää mahaan, niin se tulee pysyäkseen ja tulee varmaan mutsilta turpaa, jos jää kiinni. Mutta nämä 2, nämä on semmoset magic secret recipes. Että nämä kun piirtää mahaan, niin niitä kyllä pystyy frictionilla rub off. Eli tarpeeksi kun ottaa iskuja mahaan, niin sitten häviää noi jäljet. Että tulee vaan sitten musta maha, mutta ainakin tää vaaleanpunainen ja oranssi sitten häviää. Seuraavaksi sitten nähdään, miltä ne ämpärit näyttää ja sitten suunnataan Strikeen ja siellä sitten tapahtuu seuraavat jutut. Näkemiin. No niin, nyt on 4 pakettia, tai siis ämpäriä fired up. Ja vielä se viimeinen, missä on täynnä kuumaa kanaa. Nice! Ei muuta kuin seuraavaan strikeen lähdetään vähän iskeen juttuja ja asioita. Joten let's go! Kattokaa muuten tää